Setä perhana. 400 pulloa viinaa. Ja autokaupan päälle. Setä perhana. Ja niin vain kävi, että Ilmari Ahteen laiskanpulskean ja viinaan menevän nuoren miehen täytyy ruveta harrastamaan retkeilyä ja kartan lukua, voidakseen omistautua mieliharrastukselleen. Tietyllä tavalla ikävää ja hankalaa oli, että juomat oli kätketty yli 100 000 neliökilometrin alueelle kauaksi maanteistä. Osoittiko Timppasetä perinnön hänelle pitkän pirullisen suunnittelun jälkeen vai oliko tapahtuma pelkkä sattuma? Sitä sai Ilmari Ahde miettiä vuosikaudet. Ei auttanut muu kuin autoilla ympäri Suomea. Kävellä ja suunnistaa. Reippailla. Kyllä, kyllä. Hän leimasi. Nyt tulee numero 3. Hän on ottanut ykköstä kiinni huomattavasti. Ja taas tulee eräs numero 4. Hän on selvästi tähän mennessä johdossa. Ja 4 lähtee etsimään seuraavaa rastia. Tuot tulee joku. Ja nyt tulee eräs kilpailija jälleen. Olisiko numero 2? Ei, hän on pudottanut numeronsa. Se on lapio kädessä. Hänellä on lapio kädessä. Hän lienee ollut joku turistisuunnistaja. Hei! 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 Onko tämä untava viinien homma? Urakka se!